No niin, tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla mennään nyt ihan ensi kärkeen. Vähän vilautellaan koneistusklippejä ja sitten näytetään se kesäauto. Ei siinä mennään asiaan. No niin, siinä vimonen lasku lähtee. Elikkä otin sitä lohkosta 75 pois. Tää kansikin vielä oikasta, niin taisi tulla puristus varmaan ihan hyväksi johonkin 12 pintaa. Piisaa tähän kamppeeseen. No semmosen jutun tähän vielä joutuu tekemään, että tää antaa pikku hoonaus tälle, kun on sen verran järkyttävä hoonausjälki. Sitten on myös tullut pieniä pystynaarmuja syystä tai toisesta. Mut joo, annetaanpa sille vähän hoonirakkautta. Noin, kyllä tulee minttiä taas. No, ei sitä nyt ihan 100% saa, mutta 75 jää vielä tuommoisia pieniä pystynaarmuja tuonne, mutta on se paljon parempi tuo hoonijälki ja siljämpi. Niin eiköhän se aja asiansa. Semmonen 75% on lopputulosta nytten, niin se saa kelevata. Ja siitä pikkusen mäntää oikeaan korkoon. Kyllä tulee mahtava vehe. No joo, nyt olisi mäntien korkeuserot korjattu. Mutta enpä lähde syyttää näitten aikaisempaa tekijää, olisi todennäköisesti tullut itse tehtyä samaa virhe. Elikkä mä ihmettelin sitä korkeuserua siellä moottorissa paikallaan näissä ja sitten mittailinkin näitä mauserilla. Elikkä mä mittasin tästä. Näin. Niin sitten nämä oli aika liki samaan korkuisia, puhuttiin kuitenkin enää alle 10 heitosta. Sitten pitikin ruveta miettimään, että mistä se heitto tulee. Tai niin, että mistä niin iso heitto tulee, kun puhuttiin moottorissa kuitenkin 40 suuri heitto, niin sittenpä mittasinkin tapireiästä lakeen. Niin sieltä löytyi se eroavaisuus. Eli todennäköisesti ne on ollut vaan näin jyrsimensä kaikki 4 jonossa pyyhkästy yli ja paikalle. Todennäköisesti itsekin olisi tullut tehtyä niin sen kummemmin mittomatta. Niin, no näköjään kannattaa näissä Volvon männissä mittua sitä tapireiästä tuo konkerta keskenäisiä eroja. No niin, ja mennäänpä sitten nokan kimppuun. Nokka pyöristelee ja tällä lähtee. Niin. No ihan valtavaa muutosta akseliin ei tehty. Tuossahan ne pystyttäkin havainnollistaa eroja. Lähdettiin tähän ihan tekee yleismalli ja ehkä käytetyin Volvo-akseli. Eli 13.7 mennään, kyllä silläkin pitäisi pukata tehua ihan kivasti, kun kaikki muu toimii vaan. No joo, koneistukset saatiin Volvon koneeseen tehtyä, että se ei olisi aika ankaraa pesua ja romut nippuun niin sanotusti. Sittenpä siitä saakin ottaa savut. Toivottavasti tulee hyvä kone nyt.
ettei tarvi kovin monesti ainakaan purkaa ja kasata uudestaan. No, en usko. Eiköhän se tuu laakista hyvä. No niin, mennäänpä noutelee kesäkiesiä. Saa nähdä minkälainen mobiili sieltä tulee. Rupeakohan sitä ihan mobiilistiksi sitten itekin, en tiedä. Paha sanoa. En tiedä. No ei se onnes mitään bussihousuhommia kuitenkaan, ettei sen puolen. Mut joo, eikäs tällä videolla sitten selviä, että mikä se mobiili on. Jätskiauto elvytystä vähän pihalla. Piti katsoa mikä näissä jarruissa on ongelmana, mutta taitaa löytyä vikaa jarruletkusta. Kun ilmaruuvin kotti auki, niin häntä liikkuu kyllä se tosi hyvin, että siellä ei niinkö neste pääse takaspäin virtaamaan. Eikä hävisti oikein tännekään päinkö. Ilmaruuviko oli auki, niin ei sitä melkein mitään valunut ulos. Että jarruletkuilla lähdetään työstään. Siinä olisi uusi letku asennettuna, ainakaan jumita enää pahemmin jarru, etteiköhän se siitä vetristi kuitenkin mäntää ja nuo liikkuu hyvin, niin kyllä kai se on ihan ok silloin. En tiedä, että oli tässä jonkunlaista pakoputkivuotoa, niin piti tuossa putkenpätkät laittaa, niin kelepaa päästellä. Ei nyt ihan mikään mahtava lattialla hitsattuna tullut, mutta menettelee semmoset pärinäputket. No joo, tuli laitettua perään tommosta ainetta, saa nähdä hiljeneekö. No niin, siinäpä se olisi oikea kesäautojen kerma. Kyllä tuolla voi jäätelöllä käydä nipin napi. Elikkä autohan on tämmönen Pontiac Firebird Formula Coupe 5.7 V8. 10 vuotta ollut katsastamatta jossakin päin Suomia. Nyt se on sitten leimattuna ja yllättävän paljon asioitakin tässä toimii, mutta on sellainen joitakin varmaan seisonnan tuottamia vikojakin vielä jäljellä, mutta kyllä tällä pääsee ajelee sentään, niin ihan hyvä peli. Mut joo, ei varmaan tästä autosta se ihmeempiä tietenkin, jos jollakin olisi hyvä idea, millä tähän saisi jonkun 50-100 heppaa helposti lisää, niin saa toki kertua. Mut joo, se siitä autosta. Moro. No niin, se oli semmonen video. Sakriko tuo perää ujeltaa vieläkin vähän? Se pitää varmaan jotakin kehittää siihen vielä. Mut niin, harmi kun ei saatu vieläkään Volvoa kasaan. Työkeikka taas kutsuu. No, toki se on nippuun päin menossa, niin se on hyvä juttu. Hartsa on käynyt jarruja verryttelee siitä ja silleen, niin itelle ei pahemmin jää se moottorihomma ja sitten tietysti säätäminen. Siitä voi tullakin sitten pitkä säätövideo, kun joutuu läppärin kanssa leikkiin. Mut senpä näkee sitten. Mut eipä sinne. Kiitos, että katoitte videoa ja tilaat toki kanava ja katon jatkossakin. Yritetään parhaamme tehdä koko ajan sen verran mitä on vapaa-aikaa. Kaiken muun työhommaa lomaansa. Mut joo.
tässä on moro.